Niin sitä paitsi tässä teidän ehdotuksessa ne on laajoja investointeja, mitä ei tässä tapauksessa ilmeisesti kyllä voida ottaa huomioon. Niin herra johtaja, tässä nyt vastapuolen ehdotus selvästikin unohtaa sen tosiseikan, että tämä meidän propuskahan rakentuu kokonaan sille ajatukselle, että tämä yritys tulisi olemaan joint venture-tyyppinen yritys. Siis jos me halutaan pysyä kilpailussa mukana, niin silloin on kyllä parasta satsata siihen, että avataan uusia tuotantolinjoja. Siis tämähän on aivan ydinkysymys, mitä tulee siihen, että meidän Mirkko oli ei puolta yötä, vaan koko yön huheltamassa. Ja portin pielet oli ei valkoisina, vaan keltaisina, kun sulhas meidät kuseksi. Niin no tässä mä joudun nyt olemaan hyvinkin eri mieltä sikäli, että tiettyä polarisaatiota on kerta kaikkiaan aivan mahdotonta välttää, eikä saa vitkutella sen pyyhkimisen kanssa, eikä liian kauan samasta kohdasta, koska voi tulla häpeällisiä ajatuksia mieleen ja voi ehkä joutua okkolaan. No ei, ei, hyvä mies. Kyllähän nyt VTT:n otanta viime marraskuuta aivan kiistatta osoittaa, että Asko oli 3 kertaa kummelissa ja mie huppelissa ja Asko söi lihiksi ja hilliksi ja mie taas 3 hattaraa. Ja Asko oli sitten etupenkillä menomatkalla, mie taas tulomatkalla, Asko oksensi lihapieraka ja minä sitten taas 3 hattaraa. Niin, mutta tämä nyt on taas prognoosi, joka ei korreloi sen asian suhteen, että jos ajattelemme sitä, että lehmä saa pentuja, niin niitähän täytyy nuolla, koska siitä ne oppii huomaamaan, että utareitakin täytyy nuolla. Mutta ei ihmisten, koska siitä ne hermostuvat ja toppatakki likaantuu. Kiitoksia, hyvät herrat, tästä alustuksesta ja perusteellisuudesta, mutta lienee paikallaan tehdä pieni yhteenveto ikään kuin kiteytyksenä. Siis teillä oli täällä, oli tämä, juu, ja sitten teillä oli tämä. Aivan. Ja teillä oli... Joo, minulla oli ensin oli tämä ja sitten sen jälkeen tämä. Kiitos. Nyt herroilta näyttää unohtuneen muutama näkökohta. Pyydän saada muistuttaa teitä niistä. Ne ovat nämä, ensinnäkin tämä ja sitten vielä tämä.